No niin, tulee taas unboxaamaan. Viime vuodelta jäi vielä lisoten musta boksikin vielä avaamatta, että eilen postista tullut uusi boksi. Lähetyslistat on napannut pois täältä, mutta katsotaan muuten sisältä. Sieltä Starra ja Lisotte Editionin lappunen. Ensimmäisenä Extrasoft linkki, 173 grammaa. Seuraavaksi geolinkki, 176 grammaa. Sitten Origini, 174 grammaa. G-Linen MD 372 grammaa, tuplastämppi. Tuplastämpille myös 176 grammanen taktikki. Sitten Lux Enigma 172 grammaa. Premium Genius. Ei erota painoa. X-Out stämpillä 169 grammanen C-Line PD. Pikku jälkiä sieltä. Sitten tietty boksien mukana lisoten pinni. Ja sieltä pohjalla harmaa tiltti, 175 grammaa. Siinä ensimmäinen boksi. Sitten uudemman boksin. Sieltä myös Starra ja normiboksin lappunen. Ensimmäisenä Neo Taktikki, 176 grammaa. Sitten tupla tämpillä MD3, 178 grammaa. Premium Rockstari, painoa ei nytten erota. Extra soft logikki ja 176 grammaa. Premium Genius taas. Ei erota painoa. Neo Enigma 173 grammaa. Tuplastämpillä taktikki 173 grammaa. Vapor metodi 172 grammaa. Sieltä vielä 15-vuotis Discmanian pinssi. Ja pohjalta punainen Discmanian juhlastämpillä 180 grammaa MD 3 taisi olla. Sellaista löytyi kummankin boksin sisältä.